Maanantaina julkaistiin Helsingin Sanomien mielipidetiedustelu ja siinä Jussi Halla-aho nousi kärkikaksikko Alexander Stubbin ja Pekka Haaviston tuntumaan. Siis erittäin jännittävä tilanne ja vaalien ensimmäinen kierros on sunnuntaina. Tästä siis nyt tervetuloa. Tässä Hesarin Gallupi on vielä tuossa studion seinällä, niin siinä Alexander Stubb siis 22%, Pekka Haavisto 20% ja Jussi Halla-aho 18%, niin millainen yllätys Halla-ahon nousu on eduskuntatutkimuskeskuksen johtaja Markku Jokisipilä? No, itse olen tässä puhunut muutamasta sellaisesta yllätyspotentiaalin olemassaolosta, ja tämä Halla-ahon nousu samalla tavalla kuin perussuomalaiset eduskuntavaaleissa on monen kertaan onnistunut tekemään, niin se on ollut yksi näistä, muitakin ollut, mutta se on nyt se, mikä näyttäisi tässä vahvimmin toteutuvaan. Perussuomalaiset on tänään loppukirjapuolueen vaaleissa ollut, ja Halla-aho on ilmiselvästi onnistunut sitten kampanjallaan loppuvaiheellaan puhuttelemaan ihmisiä. Okei, miksi on onnistunut? Mitä tähän sanoo? Miksi Halla-aho on tässä noussut? Mistä se kertoo pääkirjoitustoimittaja Greta Karvola Iltalehdestä? No, se kertoo siitä, että perussuomalaiset täytyy aina herättää näihin vaaleihin. Ja siihen herätysporukkaan on tarvittu sitten muita koko ikään kuin sitä perussuomalaisten aktiiviporukkaa. Eli on otettu tällaisia tunteita herättäviä aiheita, kun pitääkö olla syntyperäinen Suomen kansalainen tiettyyn poliittiseen tehtävään ja ylerahoitus ja näin poispäin. Ja sitten Halla-aho on kyllä esiintynyt vakuuttavasti, rauhallisesti ja tässä ihan viime metreillä vielä. Hänellä on selkeä oma linja, joka vähän poikkeaa muista, niin sekin sopii tällaiseen perussuomalaiseen pirtaan. Mutta Gallupi, tuon Gallupi ja varsinainen vaalipäivä on vasta sunnuntaina, niin politiikan erikoistoimittaja Ari Hakahuhta Yleltä, niin laita niin kuin pähkinänkuoreen, mitä tässä vielä ehtii tapahtua tästä hetkestä sinne sunnuntain vaalipäivään? No, tämä on erittäin jännä tilanne ja eniten jännitetään sitä, että nouseeko Jussi Halla-aho toiselle sijalle, joka oikeuttaisi toiselle kierroksella, vai pitääkö Pekka Haavisto sen. Ja muistetaan, että yleensä vaaleissa käy niin, että kun kannatuserot on ollut ensin suuria ja sitten mennään kohti vaaleja, ne lähestyy toisiaan. Vuonna 2012 Pekka Haavisto voitti toisen sijaan ja Paavo Väyrysen 1,3%. Eli nyt ollaan hyvin samantyyppisessä tilanteessa. Aivan. Miten? Niin. Niin, nyt sitten jää katsottavaksi, että onko tämä Jussi Halla-ahon nousu, niin onko siinä jo niin kuin lakipiste nähty vai paraneeko kannatus edelleen ja jokainen ääni ratkaisee. Jokainen Kyllä. ääni ratkaisee. Ja tuossa käppyrässä on mielenkiintoista se, että Stubbin ja Haaviston nuo kannatuskeuret ovat laskusuunnassa ja nyt ne pitäisi sitten vihdoin oikaista. Ja sanotaan näin, että ainakin Alexander Stubbin tämä kampanja eetos hieman vakavoitui. Se näkyi jo eilen tuolla Hesarin tentissä, että enää ei Jussia kehuttu, vaan tuli vähän semmoinen vakavampi moodi, että pääsee sitten sinne toiselle kierrokselle, kuten on povattu ja ennakoitu. Ja niin. Sitten yleensä on sellainen, että kun joku suuntaus lähtee liikkeelle ennen vaaleja, niin todennäköisempää on, että se jatkuu kuin se, että se kääntyisi toiseen suuntaan. Eli niin kuin jos olet laskusuunnassa, niin se on ikävä, koska sitä on vaikea kääntää nousuun ja sitten päinvastoin. Ikään kuin tällainen, Markku tietää paremmin, tämä voittajan vankkureihin hyppääminen, niin. Että sitten äänestäjät saattavat katsoa, että no tuossahan näyttäisi olevan aineista, kun se on nyt nousussa. Niin, okei, kaksi ajatusta, mutta ekana se, Markku, että onko tässä niin kuin, tai no, onko tämä tästä taktisesta äänestämisestä itse asiassa, miten paljon tässä tilanteessa ihmiset äänestää taktisesti, eli antaa äänen jollekin, jolle ei välttämättä ihan ensisijaisesti antaisi äänen, mutta antaisi äänen sen takia, että saa sinne toiselle kierrokselle semmoisen niin kuitenkin siedettävän kandidaatin itsensä kannalta. No, tässä kun asiantuntijaroolissa on kommentoimassa, niin täytyy hyvin varovasti valita sarasen tämän taktisen äänestämisen suhteen, ettei tule esittäneeksi mitään sellaista, mistä tulee sitten itsensä toteuttava ennustus. Tätä on paljon pohdittu. Näitä erilaisia taktisen äänestämisen mahdollisuuksia on siellä ja väistämättä enemmistö ehdokkaistahan tulee jäämään sitten ykköskierrokselle. Se sanoisin, että jää nähtäväksi ja kaikki ehdokkaathan tiedostavat tämän myös ja sitten nyt ei ole ehkä ihan niin suoraa puhetta ollut tämän taktisen äänestämisen suhteen kuin oli eduskuntavaalien yhteydessä, jossa puoluejohtajatasolta sitten kehotettiin suorastaan tässä pääministerikilvassa äänestämään, niin nyt ei ole sellaista nähty ehdokkaiden taholta, mutta sitten jos seuraa vaikka somen puolelta tämä keskustelu, niin kyllä siellä sitten jo aika vahvasti annetaan tiettyjä suosituksia ja tämä on tämä punavihreä blokki, missä tätä on eniten puhuttu, mutta onhan siellä muita
muitakin sitten taktisen äänestämisen mahdollisuuksia, mitä tekevät esimerkiksi Sari Essayahin kannattajat, mitä tekevät Mika Aaltolan kannattajat, jotka ovat myös tätä ehdokasjoukkoa, jotka eivät todennäköisesti sinne toiselle kierrokselle tai tule kilpailemaan. No, selvinnä vielä se punavihreä blokki, mitä se tarkoittaa tässä taktisessa äänestämisessä? Kilpailuasetelma sitten Pekka Haaviston, Jutta Urpilaisen ja Lee Anderssonin välillä, missä sitten osin ollaan niin kuin hyvinkin kaukana niistä lukemista, mitä puoluekannatusmittaukset meille kertovat. Ja sitten siellä tietysti on ikään kuin ykköspää vastaehdokas on Jussi Halla-aho, ja mietitään sitten sitä, että voiko sillä omalla äänestyspäätöksellä olla jotain merkitystä siihen, mitä Jussi Halla-aho pärjää sitten ykköskierroksella. Otetaan tästä kierros, kun tämä on kuitenkin ollut tässä niin kuin jonkin verran puheissa, niin mitä Kreeta näkee taktisen äänestämisen? No kyllä se ainakin tuolla demarileirissä puhuttaa, ja siellä yritetään oikein niin kuin ihan meillekin asti on kerrottu, että viestiä sitä, että pysykää nyt Urpilaisen takana, että jos te annatte Halla-aholta tai jos te annatte äänen Stubille tai muuta, niin, tai joo, Haavistolle, niin se koituu sitten kuitenkin, päätyy siihen, että Stub on ykkösellä ja Halla-ahon kakkosella, tai miten ne nyt sitten mitenkin lasketaan kulloinkin. Ja sitten toi kaveriporukassa ainakin, kun tuli tämä Maaseudun tulevaisuuden ja Hesarin gallupit, niin kyllä, kauhea kohina. Että mites tässä nyt pitääkään sitten äänestää? Mites Ari paaluttaa tämän? Pidän selvänä, että osa SDP ja Vasemmistoliiton kannattajista miettii nyt, äänestääkö sitä omaa ykkösehdokasta vai sitten Pekka Haavistoa, ja katsoo, että toiselle kierrokselle, ketä sinne pitäisi päästä. Samoin osa varmaan keskustan äänestäjistä, Markun mainitsemat kristillisdemokraattien äänestäjät, Mika Aaltolan äänestäjät miettivät, että olisiko Jussi Halla-aho se, mitä toissijaisena ehdokkaana kannattaisi nyt äänestää, jotta pääsisi Halla-aho toiselle kierrokselle. Tämä on tämä asetelma, ja sinällään niin kuin eihän taktisessa äänestämisessä ole mitään pahaa. Eikä siinä mitään uuttakaan taide olla. Eikä uuttakaan. Äänestämistä se on. Niin, ihminen miettii, että miten kyllä tässä tilanteessa toimisi. Ja, historiallisesti niin kuin nykymuotoisissa presidentinvaaleissa on menty aina niin, että toisella kierroksella on ollut porvarillinen ehdokas, aivan, ja sitten häntä vastassa on ollut SDPn tai vihreiden ehdokas. Katsotaan, käykö nytkin niin, vai tapahtuuko tässä murros, historiallinen murros? Niin uskotteko te, että kun tässä kuitenkin nyt on enää aivan lyhyt aika sinne sunnuntai-vaalipäivään, että tuleeko tässä vielä haastamista, jotakin erityistä haastamista, koska vaaleja ehkä vähän kritisoitu siitä, että ihan sellaista niin kuin superhaastamista ainakaan ei ole nähty. Tämähän on ollut tällainen mallikelpoinen esitys ehdokkailta tällaisesta sivistyneestä kampanjoinnista, ja mitä loahjattu ehdokkaiden välillä ei ole tapahtunut. Se sitten, mitä somen puolella tapahtuu, on ihan oma juttunsa. Näitähän on ollut varmaan kymmeniä näitä ehdokkaiden yhteisesiintymisiä, niin olisihan se aikamoinen yllätys, jos joku onnistuisi nyt jonkun erikoiskanin vielä tässä loppumetrellä kaivamaan hatustaan ja esittämään jotain aivan uutta. Usko, että kaikki relevantit kysymykset on kysytty ja niihin on vastattu, ja monet niistä vielä jopa kymmeniä kertoja. Nyt ehdokkaan näkökulmasta ehkä tärkeintä on sitten se, että tämä onnistuu, tämä loppusuora, nämä isot tentit, jossa on suuren urheilujuhlan tuntua aina ilmassa ja joihin kovasti sitten panostetaan, ja ennen kaikkea pitää huoli siitä, että se oma esiintyminen on johdonmukaista ja uskottavaa, niin että se itse ideologisesti lähimpänä oleva äänestäjäryhmä, että saa sen aktivoitua mahdollisimman suurella prosentilla äänestämään. Eli onko tässä se tilanne, että nyt niin kuin ikään kuin mennään sillä, millä ollaan menty, lasketellaan sinne vaalipäivään, eikä uskalleta enää tehdä mitään sen ihmeellisempiä irtiottoja? Mä sanoisin, että tämä suuri ulko- ja turvallisuuspoliittinen linja, mitä ehdokas edustaa, niin kyllä me sen tiedämme sitten aivan jo. Se, missä saattaa tapahtua jotain, ja sitten tätä erontekoa muihin ehdokkaisiin ja muiden ehdokkaiden eri kannalla olemisen alleviivaamista. Ehkä sellaista sitten voidaan. No, mistä niitä eroja voisi löytyä vielä? No mä olisin kanssa sanonut tähän, että sellaista nyanssihaastamista on. Joo. Ja niin kuin sanoin jo tuossa aikaisemmin, että Stubb on vakavoitunut, Jussi Halla-aho on ottanut semmoisen enemmän perussuomalaisen, ja Lee porskuttaa siellä tiukan tulipunaisella vasemmistolinjallaan, ja Jallis on sitten löytänyt sen sisäisen haastajansa ja tällaisen oman roolinsa tähän, että kyllä siellä niin kuin tällaista, mutta ne on hyvin niin kuin nyansseja. Nythän on siis todennäköisesti yli puolet vaalien äänistä on jo annettu, eli uskolliset kannattajat, joilla on valinta ollut selvä, he ovat käyneet äänestämässä, ja nyt ehdokkaiden kannattaa tavoitella niin sanottuja liikkuvia äänestäjiä ja sitten ehdokkaastaan epävarmoja äänestäjiä, eli puhutellaan nyt eri tavoin siinä ikään kuin oman kannatuspiirin liepeillä olevia. Joo. Ja luottaa sitten, että omat kannattajat ovat käyneet jo suuri osa heistä äänestämässä. No, kaikkien huulillahan on ollut se kysymys siitä, että ketkä nousevat toiselle kierrokselle. Otetaan tästä tämmöinen
kierros, veikkaus, jos Markku aloittaa, niin mitä kaksikkoa pidät todennäköisempinä, perustelut perään? No en minä rupea tässä nyt niin mainitsemaan kolmesta kärjessä olevasta mitään kahta, niin mä totean sen, että tämä liikuttavan paljon suorasta asetelmalta muistuttaa viime kevään eduskuntavaaleja, jossa oltiin tähän samaan aikaan niin samanlaisessa tilanteessa, että kolmen kärkipuolueen maalintulojärjestys oli aivan hämärän peitossa ja kuka tahansa kolmesta olisi voinut olla ykkönen, kakkonen tai kolmonen. Nyt tämä näyttää sitten, jos Hesarin Gallupin näitä käyriä vähän jatkaa sinne vaalipäivän saakka, niin nehän menevät niin kuin liikuttavalla tavalla niin kuin lähes samaan pisteeseen kaikki, niin kyllä se tilanne on kutkuttava ja siinä mielessä niin kuin tähän viimeisen vaaliviikkoon jää kyllä maksimaalinen panos kaikille ehdokkaille. No kyllä, Greta, mikä uskallatko heittää omaa kaksikkoveikkausta? Siis kyllä, tietysti uskaltaisin, mutta kun sitä on hyvin vaikea veikata nyt tässä tilanteessa, että mitä uskallat niin veikkaa? Niin. No, sanotaan nyt näin, mä lyön vetoa jonkun kanssa nyt tässä sitten, että Haavisto ja Stubb ovat kuitenkin siellä kakkoskierroksella. Okay. Ja perustelen sitä sillä, että en usko, että Jussi Halla-aho, vaikka hän on erittäin vakuuttava esiintyjä ja näin, niin en usko, että hän saa kuitenkaan ihan valtavasti sieltä perussuomalaisten ulkopuolisilta äänestäjiltä ääniä, siis riittävää massaa kuitenkaan sinne kakkoskierrokselle, kun pitäisi päästä yli 20%. Tämä on minun veikkaus, olen mielelläni väärässä, mutta otetaan nyt tämmöinen riski. Mä en lähde veikkaamaan enkä ennustamaan, mutta sen voi sanoa, että tilanne on jännittävä. Ja kaikki se niin kuin kyselytieto, mitä meillä tällä hetkellä on tiedossa, kertoo, että äärimmäisen tasainen kisa, mutta tällä hetkellä Stubb näyttää siltä, että hän on todennäköisin toiselle kierrokselle menijä. Ja Haavisto on tällä hetkellä edellä Jussi Halla-aho. Onko varma, että Alexander Stubb on siellä toisella kierroksella? No mikähän ei ole varmaa tietysti ennen kuin äänet on laskettu ja tulos on julistettu. Ja tässä on nyt sitten keskustelu tietysti pyörii näiden kärkiehdokkaiden mielipidetiedustelun johtaneiden ympärillä kaikkein vahvimmin. Mutta ihan mielenkiintoisia tapahtumia on myös siellä sitten muussa ehdokasjoukossa. Tuossa samaisessa Hesarin mielipidekyselyssä, jossa Halla-aho oli tehnyt tämän 5% nousun, niin siellä oli Olli Rehn tehnyt myös niin kuin parin prosenttiyksikön nousun, joka sitten ei ole ollenkaan samantekevä asia myöskään esimerkiksi Alexander Stubbin tai Jussi Halla-ahon äänisaalin kannalta. Sitten Opo Akademiin tässä kansalaismielipidemittauksessa oli erittäin mielenkiintoinen tieto se, että siellä heidän tuloksessaan niin Li Andersson oli 10%, joka on sitten sellainen asia, joka on syytä panna merkille siellä sekä Haavisto että Jutta Urpilaisen kampanjatiimissä. No, voidaan tässä kaksoiskysymys. Miten todennäköisenä pidätte, että Alexander Stubb on sillä toisella kierroksella? Ja voiko tässä vielä tuoda tämmöinen ikään kuin neljäs haastaja tänne kärkikolmikon tuntumaan? Mä ajattelen niin, että kokoomus on perinteinen tällainen vaalipuolue. Nyt on niin kuin paljon annettu jo ennakkoon ääniä, sanotaan suurissa ikäluokissa 55-75 vuotta. Naiset ovat paljon äänestäneet, niin tästä koko ennakkoäänestyspotista niin veikkaisin, että siellä sitä kokoomususkollisuutta on ja se hyödyttää Stubbia. Saa nähdä sitten, että paljonhan riippuu vaalipäivästä. Että siellä on sitten, riippuu minkälainen sää on ja miten ihmiset saadaan aktivoitua, mutta kokoomuslaiset on yleensäkin taas vaalipäivänäkin aktiivisia äänestäjiä, että se suosii vähän kyllä mielestäni Stubbia. Entäs sitten tällainen? Ja Halla-ahon pitää saada erityisesti nuorehkot miehet heräämään silloin sunnuntai-aamulla sinne vaaliuurnille. Sen hän tarvitsee. Entäs vielä tämmöinen yllättävä ilmiö, että sinne vieläkin nousisikin neljäs ehdokas sinne tämän kolmen? Sitä en kyllä jaksa uskoa, mutta ainahan on toivoa. Miksi et usko? No näiden numeroiden perusteella. Niin. Ari, onko, niin. Niin, sanoit jo Aleksista, mutta niin, ei mitään lisättävää niin kuin siihen, että mitä aikaisemmin sanoin, että suuria yllätyksiä tuskin tulee. Kaikki on mahdollista, eli edelleen on niin paljon ääniä antamatta, että niillä voidaan liikutella näitä sijoja, mutta tietysti pitäisi tulla joku isompi yllätys tähän loppusuoralle, jotta sitten se rupesi dramaattisesti muuttumaan, että sieltä esimerkiksi neljänneltä sieltä ponnistettaisiin toiselle kierrokselle. Kyllä. No, kun teidän vastauksia kuuntelen, niin pitää todennäköisimpänä, että siellä olisi sitten joko Halla-aho tai Haavisto. Niin, jos katsotaan heidän erojaan tässä, niin miten arvioisit tässä tilanteessa? Greta.
No tätä voi arvioida ihan niin kuin lähinnä tässä kohtaa omalla mielipiteellään, koska tässä on nyt se, että miten oikeasti esimerkiksi demarit sieltä kolmannes äänestää Haavistoa, se tiedetään, niin minkälaista niin kuin, kun siellä on sitten semmoinen porukka, joka on niin sanotusti persuvihamielisiä. Jo Marinin hallituskauden aikana niin Marin sanoi, että emme mene perussuomalaisten kanssa samaan hallitukseen, ja sitä on ikään kuin, niin kuinka paljon sitten he haluavat varmistaa mennä Haaviston taakse, kun tätä vielä mietitään niin Urpilaisen ja demarileirissä. Niin kaikki nämä vaikuttavat, niin niitähän on ihan mahdoton ennustaa, mutta sen tiedän, että tällaista ilmiötä on kyllä demareiden sisällä. Ehdokkaathan ovat täysin erilaiset, eli erilainen profiili. Ja nyt kun Halla-aho on noussut kyselyissä, niin aiheuttaako sellaisen vastareaktion, että myös Haaviston kannattajat aktivoituvat. Niin, mutta sitten kysymys on täysin kahdesta erilaisesta poliitikkotyypistä. On liberaali ja konservatiivi ja sitten hyvin niin kuin tällaisen tiukan talouskurin, oikeistolaisen talouspolitiikan Halla-aho, ja sitten on Haavisto, joka on ollut edellisessä hallituksessa, eikä hän mieluummin korottaisi veroja kuin leikkaisi yhteiskunnan menoja ja näin poispäin, että nyt on niin kuin hyvin selkeästi erilaiset, eli valinnan pitäisi olla sinällään äänestäjälle hyvinkin helppo, jos niin kuin katsoo näitä kahta ehdokasta. Tuosta on mukaan vielä tämä taktinen äänestäminen, josta puhuttiin, niin kumpaa suosii taktinen äänestäminen enemmän, Haavistoa vai Halla-ahoa? No, minä olen vasta-aikoinen puhumaan tästä taktisesta äänestämistä. Edelleen huomaa sieltä kysymys siitä sinulta. Siinä käy herkästi niin sitten, että saa palautetta siitä, niin, että nyt Jukka Sipilä sanoi televisiossa, että tulee tapahtumaan taktista äänestämistä. Ja, okay, ja katson, että meillä on aika korkeatasoinen 9 ehdokkaan joukko, joista kaikki aidosti edustavat omaa ulko- ja turvallisuuspoliittista linjansa. Ja äänestyshetkellä haluaisin, että kaikki äänestäjät ottavat vakavasti kaikki 9 ehdokasta. Eli vaikka presidentinvaali on tietysti erilainen kuin eduskuntavaali, mutta eduskuntavaaleissakin sitten se lopputulos kertoo siitä, että minkälaista kannatusta erilaiset yhteiskunnalliset näkemykset yhteiskunnassa nauttivat, niin kyllä tämä presidentinvaali mittaa myös sitä, että minkälaisilla ulko- ja turvallisuuspoliittisilla linjauksilla meillä on laajasti kannatusta. Niin siinä mielessä niin katsoo, että jokaisen ehdokkaan kampanjaan ja tarjoamaan vaihtoehtoon on syytä suhtautua vakavasti ja kunnioittavasti. No oikeastaan Markku, haluan kysyä sinulta toisen kysymyksen, kun näissä siis, niin kuin siinä Ari totesi, niin ennakkoääni on annettu historiallisen paljon, niin Ketä tässä asetelmassa suosii se, että äänestysprosentti kuitenkin näyttää nyt nousevan korkeammalle kuin todennäköisesti joissakin aikaisemmissa presidentinvaaleissa? Ainakin se mahdollisuus on olemassa. No, eduskuntavaaleissa tämä viisaus on mennyt siihen suuntaan, että jos on äänestysaktiivisuus jäänyt kovasti alas, niin perussuomalaiset on ollut sitten se puolue, joka tästä on kärsinyt. Mutta nyt on tietysti presidentinvaalit on sitten omanlaisensa, ja presidentinvaaleja on jopa keskenäänkin vähän vaikea verrata. Esimerkiksi nyt on ihan erilainen tilanne kuin mitä oli 2018, jolloin peli oli selvä ihan alusta alkaen. Eli tässä me joudun vähän tuottamaan pettymyksen tässäkin, että ei mitään kirkossa voi kuuluttaa, että, ja kun vielä on näkemättä sitten se, että kuinka korkeaksi tuo äänestysprosentti nousee. Niin. Onko Sarilla sanottavaa tähän? Varmaan ei päästä ihan sinne vuoteen 1982 presidentinvaaleihin, jolloin taisi olla 86 päälle. Se on kaikkien aikojen kovin lukema presidentinvaaleissa äänestysprosentista, mutta 44 on jo hyvä ennakkoääni, niin tosi hyvä. Joo, siis odotan, että kun se oli 69,9, siis noin 70 silloin 6 vuotta sitten, että nyt tulisi suurempi äänestysvilkkaus. Eli odotan, että se niin kuin vilkastuu, koska juuri niin kuin tuossa todettiin, niin silloin oli tulos aika selvä etukäteen. Ja sinällään, että nythän niin kuin ehdokkaat, ne on ulkopolitiikan ja turvallisuuspolitiikan valtavirrassa suurin piirtein kaikki samassa, mutta sittenhän siellä on painotuseroja. Jos katsotaan vielä näitä ehdokkaita, että on Alexander Stubb on puhunut, että seuraava presidentti on lännen presidentti, eikä enää tärkeää ole se, että miten hoidetaan suhteita Venäjään, kunhan ollaan tiukkoina. Ja kaikki ehdokkaat ovat kannattaneet Naton liittymistä, puolustusmäärärahojen korottamista, näin poispäin, mutta sitten siellä on näitä pieniä eroja, että Stubb on korostanut Yhdysvaltoja, suhdetta sinne ja näin poispäin. Andersson, Haavisto ehkä enemmän ihmisoikeuspainotusta ja näin, että siellä on eroja. Ja sitten nämä arvot ja kotimaan kysymykset ratkaisee kyllä sitten sen lisäksi, jos ulkopolitiikka näyttää, että valtavirta on suunnilleen sama. Erinomaista, Ari, että arvot esille, koska sitä olisin kysynytkin. Haluatko Markku vielä kommentoida, mutta otan myös mukaan arvot, koska presidentti on myös arvojohtaja, niin mikä on tämä teidän analyysinen vaaleissa käydystä arvokeskustelusta?
No totean ensin vielä tuohon äänestysaktiivisuuden tasoon, niin usko, että nämä on ihan hyvin vertailukohtia vuoden 1982 presidentinvaalit, ensimmäiset Kekkosen kauden päättymisen jälkeiset, jolloin oli tällaista vahvaa aikakauden muutoksen tuntua ilmassa samalla tavalla 1994, jolloin Martti Ahtisaari valittiin, niin silloin oltiin myös siirtymässä niin kuin aivan uudenlaiseen poliittiseen todellisuuteen. Tässä on ehkä samoja piirteitä. Nyt valitaan sitten NATO-jäsen Suomelle ensimmäistä presidenttiä, joka siis virkakautensa ensimmäisestä päivästä alkaa. Jo erittäin poikkeuksellisessa tilanteessa, kyllä. Mutta tämä arvokeskustelu, miten sen näet vielä tässä tilanteessa? No, tässä on tällaista kaksi isoa asiakokonaisuutta, mistä on keskusteltu. Toinen tietysti nämä valtiosääntöiset valtaoikeudet, niihin piirin kuuluvat ulko- ja turvallisuuspolitiikka, joissa erot ovat aika lailla, kyllä niitä on, mutta eivät ne ihan hirveän isoja ole. Sitten se, että missä ehdokkaat pystyvät tekemään eroja keskenään, ovat nimenomaan nämä arvokysymykset. Ja siellä voi sitä kokonaiskuviota ehkä hahmotella niin, että siellä Li Andersson on ehkä siellä yhdessä päässä Jana ja sitten Jussi Halla-aho on siellä toisessa päässä sarjassa ja ehkä Jussi Halla-aho lähellä ja muut ehdokkaat siinä sitten välissä. Ja kyllähän jos ajattelee, että mitä kaikkea presidenttiehdokkailta on tässä kysytty kampanjan mittaan, niin kyllähän heidän tällaista yleistä arvomaailmaansa ja suhtautumistaan, mitä mielikuvituksellisimpiin asioihin on testattu aika paljonkin. Kyllä, ja tämä on tietysti erittäin tärkeä äänestä, eli onko Greta mielestäsi arvoista puhuttu riittävästi, onko riittävästi tullut sitä arvopohjaa ehdokkaiden taustalla esille? Kyllä, itsekin tein kuuden kärkiehdokkaan kanssa tämmöiset pitkät arvotentit ne oli kovasti katsottuja ja luettuja Iltalehdessä ja sanoisin yleisellä tasolla, että tässä on kyllä, jos on halunnut, niin on pystynyt kyllä presidenttiehdokkailta kysymään arvokysymyksiä ja tuossa juuri Maikkarin tentissäkin kunniakkaasti näitä arvoja tentattiin ja siellä tuli tämmöinen, kun puhuttiin, että sanoit, että Li Andersson on toisessa päässä, Jussi Halla-aho toisessa päässä esimerkiksi rasismikeskusteluun liittyen, niin Halla-aho jopa loihe arvostelemaan istuvaa tasavallan presidenttiä, jota en ole kauheasti näissä keskusteluissa kuullut. Käynnissä olevassa MTV:n tentissä. Kiitoksia tästä keskustelusta ja analyysistä. Tässä oli A-studio tällä kertaa. Ylen presidenttikysely siis julkaistaan huomenna. Ja tässä samaisessa studiossa on sitten luvassa huomenna Ylen suuri vaalikeskustelu, jossa presidenttiehdokkaita tentataan muun muassa taloudesta sekä näistä arvoista. Kiitoksia seurasta ja oikein hyvää illanjatkoa.